Teen tällä kerralla poikkeuksen mun normaaliin sunnuntaina ilmestyvään blogikirjoitukseen ja tiistaisiin ilmestyvään tiistai audioon. Mä oon vuosikausia, eli vuodesta 2016 alkaen, kirjoittanut ja päivittänyt mun blogikirjoitusta, jonka otsikko on Asuntosijoittajan veroilmoitus ja verojen laskeminen. Ja siihen aina päivittyy sitten se vuosiluku, tässä viimeisten vuosien aikana kuunneltavan sisällön suosio on kasvanut huikeasti ja samanaikaisesti kirjoitetun eli luettavan sisällön suosio on laskenut. Tämä on kaikista suosituin blogikirjoitus kautta aikojen Ostan asuntoja blogissa. Mä saan jatkuvasti samoja kuukausittain, vuosittain toistuvia kysymyksiä, joihin mä oon vastannut tässä vuodesta 2016 alkaen vuosittain päivittyneessä blogikirjoituksessa, mitä siitä nyt sitten tulee, seitsemän vai kahdeksan kertaa, ja vastaukset löytyy myös mun erillisissä blogikirjoituksissa ja YouTube-videoissa, ja ne on myös koottu yhteen isompaan kokonaisuuteen asuntosijoittamisen lumipalloefekti kirjassa. Eli tämä poikkeus johtuu siitä, luen nyt tämän kirjoituksen myös tiistai-audiolla, jotta mahdollisimman moni pelkästään ääniformaattia korvanapeista kuunteleva saisi ensinnäkin tiedon siitä, että tällainen sisältö on olemassa, tällaiset ohjeet on olemassa, ja sitten jos tässä kuunneltaessaan huomaa, että joku asia voisi itsellä olla pielessä tai aiheuttaa tarkistusta, niin osaa sitten löytää tämän kirjoituksen tai hakeutua nimenomaan siitä aihealueesta hakemaan lisää tietoa. Kuka tahansa voi olla vuokranantaja, kuka tahansa voi asua vuokralla. Asuntosijoittajan tai sellaisiksi aikovan mielessä liikkuu monia kysymyksiä. Miten tunnistaa hyvä sijoituskoode, miten onnistua vuokralaisvalinnassa, mitä vuokrasopimukseen tulee kirjata, mistä apua ongelmatilanteisiin. Tietoa tarjoaa Suomen vuokranantajat, hyvien vuokranantajien yhteisö jonka jäsenenä vuokranantaminen on palkitsevampaa, turvallisempaa ja helpompaa. Liity joukkoon vuokranantajat.fi. Liittymismaksu on verovähennyskelpoinen kulu Vuokratulojen verotuksessa. On aika taas päivittää vuonna 2016 ensimmäisen kerran julkaistua blogikirjoitusta. Olen tarkistanut kirjoituksen ja kaikki linkit aikaisempien vuosien tapaan. Mukana on myös linkkejä Ostan asuntoja YouTube-videoihin, joissa johonkin verotuksen kohtaan pureudutaan syvällisemmin. Mikäli haet lisäymmärrystä siitä, mitä asuntosijoittajan ja vuokranantajan veroilmoituksessa voi ilmoittaa ja mitä, milloin ja miksi vähentää, jatka tämän kuuntelemista. Verottajalla on erinomaisia ohjeita esimerkkeineen, joista vuokranantaja pystyy löytämään kaikki mahdollisuudet suunnitella verotustaan ja tehdä sallitut verovähennykset ja tehdä ne oikein. Tämän kirjoituksen, tiistai audion, tavoitteena on koota nuo erilaiset ohjeet linkkeineen ja vinkkeineen selityksineen yhteen kuvaukseen, joka edustaa vuokranantajan ajattelua. Jos on vasta harkitsemassa vuokranantajaksi ryhtymistä tai vuokranantajan verotus on vielä kokonaisuutena hahmottamatta, Suomen vuokranantajat julkaisi ja julkaisee varmaan joka vuosi yleiskirjoituksen, josta saa kokonaiskuvan verotuksesta nopeasti. Jäsenetuihin kuuluvasta lehdestä on poimittu kaikkien luettavaksi perusteellisempi teksti – jäsenten tietopankissa on tätä puhuttaessa 19 kappaletta verotusta käsittelevää kirjoitusta. Vuokranantajilla on Facebook-ryhmä nimeltä Vuokranantaja Palsta. Siellä kysytään paljon hyviä kysymyksiä vuokratulojen ja niihin kohdistettavien vähennysten ilmoittamisesta veroilmoituksessa. Muista niitä vastauksia lukiessa, että melkein jokaiseen asiaan löytyy verottajan ohje – josta löytyy oikea vastaus ilman musta tuntuu tai meni läpi viime vuonnakin viisauksia. Näissäkin asioissa yhden jäsenmaksun säästäminen voi tulla kalliiksi, kun saa toiselta säästäjältä täysin väärän neuvon. Itse olen tehnyt veroilmoituksen netissä oma verossa siitä alkaen, kun se on ollut mahdollista, ja tämä palvelu on joka vuosi parantunut. Enää pitkään aikaan en ole tässä päivittyvässä kirjoituksessa viitannut paperiseen veroilmoitukseen. Kaikille vuokranantajille verottajan verkkopalvelut on ehdottomasti paras vaihtoehto opetella ja käyttää. Omaverossa löytyy oikeassa sivupalkissa ohjeet kuhunkin kohtaan ja siksikin suosittelen verkkopalvelun käyttöä. Kaikkien esitäytetyt veroilmoitukset ovat omaverossa maalis-huhtikuun vaihteessa 2023. Olen tehnyt myös pitkään asuntosijoittajan ja vuokranantajan veroilmoitus Oma Verossa kirjoituksen, jonka päivitän seuraavaksi, kun aloitan itse tarkistamaan omaa veroehdotustani. Se kirjoitus ohjeistaa käytännössä, miten asuntosijoittaja ja vuokranantaja käyttävät Oma Veroa. Jokaisen vuokratuloja saavan asuntosijoittajan kannattaa ehdottomasti tarkistaa esitäytetty veroilmoitus tarkasti, ettei helpoin verosuunnittelukeino eli vähennysten tekeminen jää hyödyntämättä. Kun korjaat ilmoitusta, katso toukokuussa oleva deadline, jonka jokainen näkee omalta kohdaltaan oma verossa. Siellä on muistaakseni kolme eri päivämäärää. Maatalouden harjoittajien, elinkeinoharjoittajien sekä heidän puolisoidensa esitäytetyt veroilmoitukset tulee oma veroon joka vuosi aikaisemmin – ja näiltä osin korjaukset ja täydennykset tulee tehdä viimeistään 3.4.2023 mennessä. Asuntosijoittamisen lumipalloefektikirjan saa alennuskoodilla kotimatka 30 prosentin alennuksella sen kovakantisesta ver versiosta kirjan nettisivuilta asuntosijoituskirja.fi. Loppuhinnan voit vähentää vuokratuloista verotuksessa. Vuokratulot. Vuokratuloa ovat kaikki vuokralaiselta saadut maksut. Vuokran lisäksi tähän lasketaan esim. vuokranantajalle maksettavat vesimaksut, autopaikkamaksut, saunamaksut, vakuudesta pidätetty maksamattoman vuokran kuittaus, irtisanomiseen liittyvä sopimussakko, myöhästyneestä vuokranmaksusta johtunut korko- ja muistutusmaksu ja niin edelleen. Vakuus ei ole vuokratuloa eikä sitä ilmoiteta veroilmoituksessa. Vuokratulot ilmoitetaan aina sen vuoden verotuksessa, kun vuokra on kirjautunut vuokranantajan tilille. 30.12.2022 tilille tullut tammikuun 2023 vuokra ilmoitetaan vuoden 2022 2, verotuksessa. Mikäli päätät harjoittaa hyvän Huomattavan alhaisen vuokran kautta kyse ei enää ole vuokranantajan kannalta tulohankkimistoiminnasta. Älä tulkitse kuulemaasi väärin, mikäli päätät harjoittaa hyväntekeväisyyttä. Hyväntekeväisyys on hyvä asia. Silloin asunnon vuokratulot ylittäneet kustannukset eivät vaan ole verovähennyskelpoisia. Myöskään hyväntekeväisyyslainan korot eivät ole verovähennyskelpoisia koska asunnon ei silloin katsota olevan tulon hankkimistoiminnan käytössä, koska se on käytössä. Tästä löytyy Ostan asuntoja YouTube-video numero 52, mitä verovähennyksiä vuokranantaja voi tehdä vuokratulosta, jos vuokra on aalihintainen. Asuntopehtori tarjoaa asiakkaille vuokravälitystä vuokra-asuntojen hallinnointia ja asuntomyyntiä sekä isännöintiä ympäri Suomen. Huolenpitopalvelulla ulkoistat vuokrasuhteen hoidon asuntopehtorille, joka takaa vuokrat koko vuokrasuhteen ajan ja hoitaa asuntoon liittyvät käytännön asiat. Vuokravälityksen asuntopehtori hoitaa edullisesti 12 kuukauden vuokratakulla. Asuntopehtori-isännöinti tarjoaa nykyaikaista ja tehokasta isännöintiä, jolla pystytään nostamaan taloyhtiöiden arvoa. Lisätietoa asuntopehtori.fi. Asuntopehtorin palkkio on verovähennyskelpoinen kulu vuokraustoiminnasta aiheutuneet kulut. Maksatut yhtiövastikkeet, vesimaksut sekä autopaikka, nettiliittymä ja kaapelimaksut ovat ensimmäinen osa vuokratulosta tehtävistä vähennyksistä. Kaikki taloyhtiön kirjanpidossa tuloutettavat vastikkeet ovat vuokratulosta vähennettäviä kuluja. Hoitovastiko on aina verovähennyskelpoinen kulu, Mikäli vastiketta ei tulouteta taloyhtiön kirjanpidossa, se rahastoidaan, jolloin se ei ole vuokratulosta vähennettävä kulu, eikä sitä ilmoiteta veroilmoituksessa. Jos vastike rahastoidaan taloyhtiön kirjanpidossa, maksusuoritus lisätään huoneiston hankintamenoon ja otetaan huomioon verotuksessa vasta huoneistoa myytäessä tämä kannattaa aina tarkistaa isännöit sieltä, sillä usein tuloutettavaa vähennyskelpoista vastiketta kutsutaan myös rahoitusvastikkeeksi, mikä ei suinkaan tarkoita, että se rahastoidaan. Vesimaksuja ja mahdollisesti muita maksujakin kirjataan siis ensin tuloksi ja sitten ne vähennetään kuluna. Jos vuokralainen jättää vuokran ja vesimaksun maksamatta, on vuokranantajan asunnonomistajan silti maksettava vesimaksu, ja sen voi vähentää vuokratuloista verotuksessa. Tyhjiltä kuukausilta vesimaksua ei vuokranantajan tarvitse maksaa, koska vettä ei asunnossa kuluteta, mutta jos se on maksettu, voi sen vähentää. Kulut ovat lähtökohtaisesti vähennyskelpoisia, kun asunto on tyhjillään esimerkiksi vuokralaisen vaihtuessa. Edellisestä linkistä löytyy perusvähennysohjeet myös kiinteistön vuokratulosta tehtäviin vähennyksiin. Muista, että kiinteistön vuokratulosta voi vähentää rakennuksen ja irtaimen omaisuuden hankintamenoja poistoina. YouTube Video numero 146. Mitä jos vanhan sijoitusasunnon taloyhtiölainan verosuunnittelumahdollisuus poistuu? Tämä poliittinen riski poistuu ainakin tilapäisesti vuoden 2023 osalta. Seuraava hallitusohjelma määrittää taas uudelleen sen, pysyykö tämä epävarmuus riasana vai tuleeko selkeys pidemmäksi ajaksi? Seuraavaksi kirjataan kaikki kyseisen asunnon vuokraukseen suoraan kohdistuvat muut kulut, joita ei vuodesta 2018 alkaen enää eritellä lisätiedoissa, mutta niistä on pidettävä kirjaa ja säilytettävä kuitit. Näitä ovat asunnon remontit, kaatopaikkamaksut, sähkölasku, kodinkoneiden uusimiskustannukset, vuokravälittäjien palkkiot, annetaan vuokralle ilmoitusmaksut, luottotietojen tarkoitusmaksut, oman auton käyttökodinkoneostoihin, asunnolla käynteihin tai yhtiökokouksiin osallistuminen. 0,30 euroa per kilometri vuosina 2022 ja 2023. Vuokraukseen liittyvät puhelut, vuoksenkorotuskirjeen postimaksu, häätöön liittyvät käräjäoikeuden maksut, vuokranantajan asuntoon ottama vakuutuksen maksu. Siis ihan kaikki mahdolliset kulut, jotka kohdistuvat vuokrattavaan asuntoon. Siis myös kuitittomia kuluja voi vähentää ja niistäkin on pidettävä päiväkirjaa mahdollista verotarkastusta varten. Vähennys tehdään aina sen vuoden verotuksessa, kun kulu on maksettu. Joulukuussa 2022 vuokralaisten vaihtumisen yhteydessä tai välissä teetetty keittiöremontti, jonka lasku maksetaan 2023 tammikuussa, vähennetään vuoden 2023 verotuksessa. Oman auton käytöstä saman remontin materiaalihankintoihin aiheutuneet kilometrikulut joulukuussa 2022 vähennetään vuoden 2022 verotuksessa. Remonteista niin sanotut vuosikorjauskulut voi vähentää kokonaisuudessaan niiden maksuvuonna. Vuosikorjauskuluilla tarkoitetaan remontteja, joissa asunto saatetaan alkuperäistä vastaavaan kuntoon. Tämä ei siis tarkoita, että 70-luvun asunnon keittiökaapit pitää uusia samalla mattavihreän sävyllä ja ohuella vannerirungolla, vaan kaikki keittiökaappien uusimiset ovat vuosikorjauskuluja. Vuosikorjauksissa otetaan siis huomioon korjaushetken yleinen vaatimustaso. Muovimaton vaihtaminen laminaatiksi on myös vuosikorjausta, mutta lankuparketin asentaminen voi olla jo asunnon vuosikorjauksen sijaan perusparannusta, eli asunnon alkuperäisen tason nostoa, jolloin kulut vähennetään tasapoistoina kymmenen vuoden aikana. Asunnon lasittamattoman parvekkeen lasittaminen itse teetettynä on toinen esimerkki perusparannuksesta. Lasitetun parvekkeen lasituksen vaihtaminen on taas vuosikorjausta. Saunan tekeminen vaatehuoneeseen on selkeästi perusparannusta. Remontti voi sisältää sekä perusparannusta että vuosikorjausta. Remontin kustannukset pitää tässä tapauksessa itse jakaa perusparannusmenoihin ja vuosikorjauskuluihin. Kannattaa kirjata perustelut omiin muistiinpanoihin, miten jaon on määritellyt. Verottaja voi pyytää lisäselvitystä vaikkapa kesäkuussa 2023 remonttiin, joka on tehty tammikuussa 2022. Hyvistä muistiinpanoista on silloin apua. Taloyhtiön toimesta kaikkien parvekkeiden lasittamista ei jaotella vuosikorjaukseen tai perusparannukseen, vaan sen vuokratuloista vähennyskelpoisuuteen riittää maksusuoritusten tulouttaminen taloyhtiön kirjanpidossa. Ostan asuntoja YouTube-video numero 5 käsittelee, miten ja milloin asuntosijoittaja voi vähentää taloyhtiön remonttien maksusuoritukset vuokratulosta. Omaa työtä tai aikaa ei voi vähentää, jos tekee remonttia itse. Asunnolla käyntien ja materiaalihankintojen matkakustannukset 0,30 euroa per kilometri vuonna 2022 -20 2023 voi vähentää vuokratulosta, mikäli remontoitava asunto on vuokraustoiminnan käytössä. Tähän palataan myöhemmin. Mikäli itse teetetyn remontin kulu on perusparannusta ja se vähennetään 10 vuoden aikana tasapoistoina, muista itse tehdä vähennys joka vuosi. Vuokraustoiminnan käytössä olevasta asunnosta ei saa kotitalousvähennystä. Vuokraustoiminnan käytössä olevaan asuntoon vuokranantaja voi hankkia myös irtainta omaisuutta. Esimerkiksi pesukonetta, televisiota, espressokeitintä, jonka hankintahinnan voi vähentää verotus, verotuksessa. Jos yksittäisen hankinnan, eli vaikkapa sen espressokeittimen hankintahinta on alle 1200 euroa, tai sen taloudellinen käyttöaika on enintään kolme vuotta, vähennys tehdään kerralla. Mikäli hankintahinta ylittää 1200 euroa, se vähennetään vuokratulosta 25 prosentin vuosittaisina poistoina, kunnes jäljellä oleva summa on alle 1200 euroa, jolloin se jäljellä oleva summa vähennetään kerralla. YouTube-videolla numero 99 ihmetellään tällaisella tittelillä Hä? Voiko taloyhtiöremontin kustannuksen kertasuorituksen muka vähentää vuokratuloista? Asuntosijoittajan ABC-verkkokurssi on kokeneiden asuntosijoittajien Harri Hurun ja Niina Huhtalan tekemä verkkokurssi, joka löytyy kurssin nettisivulta rahamediakurssit.fi. Kurssin maksu on verovähennyskelpoinen kulu. Vähennykset kun sijoitusasunto on juuri hankittu. Vuokranantajien keskuudessa herättää paljon epäselvyyttä, mitä kuluja ja mistä lähtien voi vähentää vuokratulosta, kun sijoitusasunto on juuri hankittu. Ohjeet löytyvät verottajan vuokratulojen verotus syventävät veroohjeet kohdasta 3.1. Menot ovat vähennyskelpoisia vuokraustoiminnan aloittamisesta lähtien. Huoneiston tai kiinteistön vuokraustoiminnan katsotaan alkavan lähtökohtaisesti siitä hetkestä, kun aktiivinen toiminta vuokralaisen saamiseksi asuntoon aloitetaan. Tämä voi tapahtua esimerkiksi toimeksiannolla vuokravälitysliikkeelle, vuokrausilmoituksen laittamisella lehteen ja nettiin tai muilla vastaavilla toimilla, joilla yritetään vuokrata asunto. Tässä yhteydessä on tärkeää huomata, termi vuokraustoiminnan aloittaminen. Nimittäin remonttikulujen osalta ohjeen kohta 3.1 ei päde, vaan niihin sovelletaan saman syventävän ohjeen kohtaa 3.7.3 korjausmenot asunnon tai rakennuksen hankinnan yhteydessä. Nyt vuokraustoiminnan aloittaminen termin rinnalle tulee vuokraustoiminnan käytössä termi. Jos et ole tätä ymmärtänyt, voin kertoa, että samalla tavalla väärin ymmärtäneitä löytyy Suomesta kymmeniä tuhansia vuokranantajia. Oikeuskäytäntö ei ole siitä, kuinka kauan asunnon on oltava vuokraus käytössä ennen remonttia, jotta remontista johtuneet menot voitaisiin vähentää vuokratulosta. Verohallinnon käsityksen mukaan riittää, että vuokralainen on muuttanut asuntoon silloin, kun kyse on jatkuvasta vuokrauskäytöstä vuokralaisen muuttamisen jälkeen syntyneet vuosikorjausmenot voidaan vähentää vuosimenona ja osakehuoneiston perusparannusmenot tasapuistoin. Rautalankka esimerkkinä voisi olla, että vuokrailmoitus on laitettu nettiin ja käytä aamupäivällä näyttämässä remontin alla olevaa asuntoa ensimmäiselle vuokralaiskandidaatille. Iltapäivällä viet remonttimiehellä rautakaupasta purkin maalia. Aamupäivän asunnolla Käynnin matkakulut 30 senttiä kilometriltä saa vähentää vuokratulosta, koska vuokraustoiminta on jo alkanut. Mutta iltapäivän rautakaupan, maalin hinnan ja asunnolla käynnin matkakuluja sama 30 senttiä kilometrillä ei saa vähentää, koska asunto ei vielä ole vuokraustoiminnan käytössä. Iltapäivän kulut menevät osaksi hankintamenoa. Muista siis aloittaa sijoitusasunnon vuokraustoiminta välittömästi, jolloin saat vähentää myös hoitovastikkeet vuokratulosta. Eli tämä muista siis aloittaa sijoitusasunnon vuokraustoiminta välittömästi tarkoittaa sitä, että kun kaupat on tehty, niin pistä jonkinmoinen annetaan vuokralle ilmoitus menemään. Silloin vuokraustoiminta on aloittanut ja hoitovastikkeet voi vähentää vuokratulosta, ei remontin kustannuksia. Ostan asuntoja YouTube-videolla numero neljä. Käsitellään aihetta, mitä verovähennyksiä ja milloin asuntosijoittaja voi tehdä vuokratulosta, kun sijoitusasunto on juuri hankittu. Saman verottajan syventävän ohjeen kappaleessa 3.3 määritellään tavanomaiset vuokraustoiminnan menot. Siinä on erikseen sanottu, että vuokralle annetun asunnon hankkimiseen otetusta velasta aiheutuneet menot, kuten järjestelypalkkio ja toimitusmaksu, ovat vuokratulosta verovähennyskelpoisia. En ole tätä verottajalta koskaan kysynyt, mutta tulkitsen ohjetta siten, että edes vuokraustoiminnan aloittamisehdon täyttymistä ei vaadita, koska hyvin usein tulohankkimislaina otetaan ja palkkio maksetaan ennen sijoitusasunnon ostoa tai juuri siinä yhteydessä, ja ne palkkiot ja maksut realisoituu heti kaupanteon yhteydessä – jolloin vuokraustoiminta ei yleensä ole vielä alkanut, mutta nämä menot on vähennyskelpoisia vuokraustoiminnan päättymiseen asti. Vuokraustoiminta päättyy, kun asunto laitetaan myyntiin tai otetaan omaan käyttöön. Jos huoneista tai kiinteistä myydään vuokrattuna, vuokraustoiminta päättyy, kun omistusoikeus siirtyy ostajalle tai siitä sovitaan myyjän ja ostajan kesken. Sijoitusasunnon hankintaan ja myyntiin liittyvät kulut huomioidaan luovutusvoittoa laskettaessa. Niitä ei siis voi vähentää vuokratuloista, mutta ne kannattaa merkitä heti muistiin mahdollista tulevaisuudessa tapahtuvaa myyntiä varten. Jos olet tehnyt remontin ennen vuokraustoiminnan käyttöä, eli ennen sitä ensimmäistä vuokralaista, pistä kaikki kulut muistiinpanoihin ja skannaa kuitit talteen. Muista, että niistä joistain ohuista kuiteista häipyy kaikki teksti, eli sen takia älä heitä kenkalaatikkoon, sieltä löytyy puhdasta valkoista paperia 20 vuoden jälkeen, skannaa ne elektronisesti talteen. Varoitus kaikki kirjoitettuna ja luettuna isoilla kirjaimilla. Salaa äänitetty verottajan asiakaspalvelupuhelu tai kuvakaappaus verottajan chatista tai mikään muu todisteaineisto ei kumoa verottajan syventäviä kirjallisia ohjeita. Niitä ei myöskään kumoa minkään neuvontatahon maksuton ilmainen maksullinen vilpitönkään neuvo. Eli vastuu tämän verottajan syventävän ohjeen lukemisesta on aina vuokranantajalla itsellään. Se henkilö, jonka nimi ja henkilötunnus on veroilmoituksessa, maksaa seuraamusmaksut, jos on laiskotellu, eikä on näihin perusasioihin tutustunut. Verotettava vuokratulo tai vuokraustoiminnan tappio. Tässä vaiheessa veroilmoituksen jättöprosessia palvelu laskee verotettavan vuokratulon tai vuokraustoiminnan tappion, joka on siis yllä kuvattujen tulojen ja kulujen välinen erotus. Siltä osin kuin vuokratuloon kohdistuvat vähennyskelpoiset menot ovat suuremmat kuin vuokratulot, menot vähennetään muista pääomatuloista ja alijäämähyvityksen kautta myös ansiotuloista menevästä verosta pääomatulolain alijäämästä, alijäämähyvityksestä ja pääomatulolain tappiosta on kerrottu tarkemmin syventävässä ohjeessa nimeltä verotettavan tulon laskeminen henkilöverotuksessa kohdassa 6, jossa selitetään myös lapsikorotus ja puolisokorotus. Pääomatulolain tappio vähennetään seuraavan kymmenen verovuoden aikana pääomatulosta sitä mukaan kuin pääomatuloja kertyy. Moni aloitteleva vuokranantaja ei ymmärrä tämän ohjeen tarjoamaa monipuolista ja pitkäaikaista mahdollisuutta tehdä verovähennyksiä, mikäli kohdalle osuu tarve tehdä iso remontti sijoitusasuntoon. YouTube video numero 98 käsittelee aihetta, miten vuokraustoiminnan tappio toimii verotuksessa. Asuntosijoituslainojen korot. Vuokrattavaan huoneistoon kohdistuvat lainankorot ilmoitetaan erikseen vaiheessa 2 esitäytetyt tulot ja vähennykset, jossa näkyy valmiiksi vanhat tulohankkimisvelat. Niitä ei siis ilmoiteta kohdassa vuokraustoiminnasta aiheutuneet kulut. Minulle tuntemattomasta syystä pankkien verottajalle välittämässä tiedoissa on aina kohdistusvirheitä, jotka asuntosijoittajan pitää itse korjata. Jos pankki on verottajalle lähettämässään aineistossa nimennyt lainan tulohankkimisvelaksi, on korkovähennys yleensä oikein. Juuri koskaan Ensimmäistä kertaa uuden lainan jälkeen sitä ei ole nimetty tulohankkimisvelaksi. Usein pankki siis nimeää sijoitusasuntoon kohdistuvan lainan asuntovelaksi tai asuntolainaksi tai muuksi velaksi, jota termiä pankit käyttävät myös omistusasuntoon kohdistuvasta velasta. Tällöin on vaarana, että korkosumma menee automaattisesti pienemmän vähennysoikeuden piiriin. Pankki saattaa nimetä tulohankkimislainan myös muuksi lainaksi jolloin lainan korot saattavat mennä vähennyskelvottomien joukkoon. Sijoittajan pitää itse tarkistaa ja oikaista nämä virheet ennen veroilmoituksen lähettämistä. Verottaja hyväksyy nämä oikaisut, mutta asuntosijoittajan vastuulla on niiden tekeminen. Jos huomaat, että vastaavia virheitä on jäänyt aikaisempiin veroilmoituksiisi, verotusta voi vaatia oikaistavaksi. Tuloverotuksen oikaisumaatimuksen voi tehdä kolmen vuoden kuluessa verovuoden päättymistä seuraavan vuoden alusta. Tämä oli ennen viisi vuotta. Tarkista tänä vuonna sieltä omasta veroehdotuksesta kaikki lainojen luokitukset ja onko ne tulohankkimislainoja, jolloin korot vähennetään vuokratuloista. Jos ei ole, muutoksen voi tehdä itse ja hakea oikaisua takautuvasti. Vuokranantajan ei tarvitse käydä pankissa tai pyytää pankkia tekemään muutos lainan käyttötarkoitukseen, vaan sen voi ja se pitää tehdä itse. Eli käynti pankissa on turha. Myös verottaja ohjeistaa tästä. Mikäli siirtää oman asuntonsa vuokrauskäyttöön, lainan käyttötarkoitus muuttuu siitä hetkestä, kun vuokraustoiminnan käyttö alkaa jolloin myös korot kaikkien yllä kuvattujen menojen lisäksi tulevat vuokratulosta verovähennyskelpoisiksi. Muutoksen voi ja se pitää itse ilmoittaa oma verossa. Useamman sijoitusasunnon omistavalla voi olla useita sijoituslainoja ja vieläpä tilanteita, joissa yhdellä lainalla on ostettu useampi asunto. Lainojen korkoja ei tarvitse aukottomasti kohdistaa tiettyjen asuntojen kohdalle, vaan verottaja laskee yhteen kaikkien sijoitettavien asuntojen kerryttämän verotettavan vuokratulon ja vähentää niistä sijoitusasuntolainojen korot. Jos samaa lainaa on käytetty sekä omistusasunnon että sijoitusasunnon ostoon, eri käyttötarkoitukset voi erotella prosenttiosuuksin veroilmoituksessa ja verottaja kohdentaa vähennykset ilmoitetun mukaisesti. Lainojen lyhennyksiä ei ilmoiteta veroilmoituksessa eikä niitä vähennetä vuokratuloista. Muut tulon hankkimiskulut hankkimisesta ja säilyttämisestä. Tähän kohtaan listataan kulukululta kaikki muut asuntosijoitustoiminnasta johtuneet kulut, joita ei voi kohdistaa yksittäiseen sijoitusasuntoon. En ole veroasiantuntija, enkä siksi halua antaa tarkkoja ohjeita, mutta Käsitykseni mukaan verottaja hyväksyy hyvin perustellut johdonmukaiset kulut, jotka liittyvät pääomatulojen hankkimiseen ja säilyttämiseen. Jos esimerkiksi omistat yhden sijoitusasunnon ja käytät vuokravälittäjää, jonka palkki on vähennät vuokratulosta, verottaja ei ehkä hyväksy tietokoneeseen tai puhelimeen liittyviä vähennyks vähennyksiä vuokraustoimintaan liittyen. Jos taas omistat 20 asuntoa ja vuokraat niitä itse nettiä hyödyntäjän, Verottaja hyväksyy tietokoneeseen ja puhelimeen liittyviä kuluja. Vuokratuloista voi saada myös työhuoneen vähennyksen, jonka määrä riippuu siitä, onko tulo hankkimistoiminta päätoimista vai onko kyse sivutulojen hankkimisesta. Vuokratulojen hankkimiseen liittyvä kirjallisuus, esimerkiksi asuntosijoittamisen lumipalloefektikirja, on myös vuokratuloista verovähennyskelpoista, kuten myös Suomen vuokranantajat RYn jäsenmaksu ja koulutustilaisuuksiin osallistumisen maksut ja matkakulut. Yhden konkreettisen vinkin kuitenkin listaan, joka voi unohtua. Pankki ilmoittaa lainojen korot verottajalle, mutta lainojen kuukausittaisia velotusmaksuja ja mahdollisia lainamuutoksiin liittyviä palkkioita pankki ei ilmoita verottajalle, vaan nämä tulee asuntosijoittajan muistaa itse ilmoittaa vuodessa toiseen. Mikäli sinulle on kertynyt OP-bonuksia, joita käytetään tulohankkimislainan nostopalkkion tai kuukausittaisiin velotusmaksuihin, niitä ei voi vähentää enää verotuksessa. Vuodesta 2016 alkaen omaisuuden myyntitappiot voi vähentää kaikista pääomatuloista. Sijoitusasunnon myyntitappion voi siis vähentää vuokratuloista. Aikaisemmin myyntitappiot sai vähentää vain myyntivoitoista. Tämä koskee siis vuonna 2016 ja sen jälkeen syntyneitä myyntitappioita, ei sitä ennen syntyneitä tappioita. Myyntitappioista ei voi saada alijäämähyvitystä, vaan vähentämätön myyntitappio siirtyy seuraaville viidelle vuodelle. Maksuun tulevien verojen ennakointi. Vuokratulot otetaan automaattisesti huomioon joko palkan tai eläkkeen veroprosentissa. Maksimi 7000 euroa tai ennakkoveroissa. Voi valita, vaikka vuokratulot on vähemmän kuin 7000 euroa vuodessa. Aiempien vuokratulojen perusteella. Jos vuokratulot tai niistä tehtävät vähennykset eivät juuri muutu seuraavana vuonna, silloin ei ole kiire tehdä mitään muutoksia, vaan voi odottaa veroilmoitusvaiheeseen asti asuntosijoittajan kannattaa ylläpitää arviota maksuun tulevista veroista, jotta kassassa on riittävästi rahaa, kun verojen maksun aika koittaa. Veroja voi maksaa myös ennakkoon, ja maksettavaa ennakkoa voi itse päivittää verottajan nettisivuilla oma vero palvelussa. Tällä tavalla voi välttää turhien ennakkoverojen maksun ja rahat pysyvät omassa hallinnassa. Verot lasketaan seuraavasti. Suluissa verotettavat vuokratulot miinus sijoituslainojen korot miinus muut asuntosijoitustoimintaan kohdistuvat kulut sulku kiinni kertaa 0,3. Tämä on suhteellisen helppo laskea, jos sijoitusasuntoja on yksi. Jos salkussa on useampia asuntoja, silloin lasketaan koko asuntosalkun verot samalla tavalla. 30 000 euron yli menevältä osalta vuokratulojen veroprosentti on 34. Muuttuva lainojen ennätyksellisen nopean korkojen nousun seurauksena vuokranantajan maksettavien verojen määrä voi laskea jyrkästi. Muutosta voi hakea oma verossa. Muutosten tekeminen ennakkoveroihin on nyt hienosti toimiva. Sijoitusasuntosalkun kasvaessa vuosittain tai isomman asuntoremontin vuoksi alkuperäiset ennakkoverojen määrittelyperusteet voivat muuttua niin paljon, että ennakkoveroihin tai verokorttiin tulee merkittävä muutos, jota voi hakea oma verossa. Blogikirjoituksen linkki vie ohjeeseen, jonka otsikossa lukee yritysasiakkaat. Ohjeen muista seurata tilannetta ja korjaa tarvittaessa arviota verotettavasta tulosta lause, pätee myös yksityisiin vuokranantajiin ja ennakkoveroihin on nyt erittäin helppo hakea muutosta oma verossa. Päätös tulee nopeasti ja muuttaa heti tai seuraavasta kuusta alkaen tulevia ennakoita tai jopa näkyy tilillä palautuksena. Minulla on vuosittain omassa verosuunnitelmassani asuntokohtaisesti tulo- ja kulutiedot valmiina, ja niiden summarivillä näen, kuinka paljon joudun suunnitelmani mukaisesti maksamaan vuokraustoiminnastani veroja alkavana eli kuluvana vuonna. Mikäli toteumalla päivitetty suunnitelmani alkaa näyttämään siltä, että ennakkoveroni ovat liian suuret, käyn tekemässä, muutoksen omaverossa loppuvuoden ennakkoverojen pienentämiseksi tai nostamiseksi. Tätä puhuttaessa me ollaan maaliskuussa 2023. Tiedän jo yhden 6000 euron suuruisen kustannuserän, jonka on jo käynyt päivittämässä omaverossa. Ja sillä tavalla mun kuukausittaiset ennakot on nyt pienentyneet, eli ne huomioi jo tämän 6000 euron kustannuksen. Oma verossa löytyy arvio vuoden 2023 vuokratuloista. Sieltä löytyy edellisen vuoden verotuksessa ilmoitetut vuokratulot, vastikkeet ja muut kulut asuntokohtaisesti. Muutosten tekeminen ei edellytä kaikkien asuntojen vuokratulovastike- ja kulutietojen syöttöä, vaan niitä voisi päivittää vain niiden asuntojen osalta, joissa on merkittäviä muutoksia. Tätä voi käytännössä kokeilla ainakin omaverossa tällaisen polun kautta. Omaveron etusivulta henkilön tulovero, sieltä verokorttia ennakkovero 2023, sieltä klikataan veroilmoitukset ja verotustiedot ja sieltä verokortit ja ennakkovero. Sieltä klikataan Valitse koko hakemus ja sieltä hakemuksen toinen vaihe esitäytetyt tulot ja vähennykset, jonka alta löytyy vuodelle 2023, siis tälle kuluvalle vuodelle, sijoitusasuntokohtaiset tiedot, joiden pohjalta ennakkoverot vuodelle 2023 on määritelty. Jos vuokranantajana maksaa ennakkoveroja ja toteuttaa vaikkapa johonkin sijoitusasuntoon 15 000 euroa maksavan täysremontin, voi käydä syöttämässä nämä kustannukset sen sijoitusasunnon tietoihin, johon remontti kohdistuu, ja lähettää päivitetyt tiedot verottajalle oma verossa. Oma vero ilmoittaa heti, miten ennakkoverot muuttuvat, ja pienellä viiveellä muutokset näkyvät pankkitilin tulevien e-laskujen summissa vastaavasti. Jos olisi jo maksanut ennakoita esimerkiksi vuoden 2023 tammikuusta lokakuuhun, ja käy syöttämässä saman remontin 15 000 euron suuruiset kustannukset, voi käydä siten, että loppuvuoden osalta ennakot nollautuvat, ja viikon päästä tilillä näkyy palautuksena liikaa maksetut ennakot. Loistava toiminnallinen parannus. Sanoinko jo kiitos? Ottamalla käyttöön suomi.fi-viestit saa viestin, kun ennakkoveropäätös on omaverossa, ja pääsee muutenkin eroon kaikesta verotukseen liittyvästä ja postin valitettavan usein hukkaamasta paperipostista. Tue vihreätä siirtymää. Lopuksi suosittelen jokaisen asuntosijoittajan rakentamaan oman Excel Numbers, mikä se Googlen taulukkolaskentaohjelma onkaan, se voi tuntua tuskaselta, jos sitä ei ole koskaan tehnyt, mutta nämä laskentakaavat ja termit oppii siinä sivussa, kun taulukkoa rakentaa. Kun kaavat on opittu, sitten on helppo siirtyä käyttämään jotain verkkopalvelua, jos omien taulukkojen käyttö tökkii. Mikäli huomaat tässä puhutussa tekstissä tai blogikirjoituksessa jotain virheitä, tai sinulla on parannusehdotuksia, laita ihmeessä kommentteihin ja päivitän taas tekstiä. Suomen vuokranantajat järjesti jäsenilleen vuokratulojen verotus- ja veroilmoituswebinaarin ensimmäinen maaliskuuta 2023, jonka tallenne ja aineisto löytyvät jäsen sivuilta kohdasta koulutusmateriaalit ja tallenteet ja sieltä webinaarit. Huhhuh, pysyköhän joku mukana tähän asti. Kiitos seurasta ensi tiistaina jatketaan. Moro!